Eli hyvää huomenta aamupäivää kaikille. Mä puhun vähän kehittyvästä raportoinnista ja tiedolla johtamisesta. Äsken oli vähän enemmän ehkä tuota tutkimusmaailman viitekehystä. Mä yritän vähän saattaa tämmöistä perusraportointia ja tutkimusmaailmaa myös tässä omassa puheenvuorossani yhteen. Tietojohtamistahan on ollut maailman sivu täynnä ja terveysseurannan osalta tuolla sitten tämä piirilääkärijärjestelmä ja oikeastaan korpikansan hoitamattomat sairaudet on johtanut tietynlaiseen terveys- ja sote-uudistukseen jo aikaisemmin. Ja toinen asia, mitä on tuotu aika vahvasti esille, kun meillä on tietoa ja informaatiota ja siitä tulee tulvaa, niin tuossa on Salon terveyskeskuksesta, mitä tuo linkki tuossa ei kerro. Yli 40 000 kirjauksen jälkeen todettiin, että kukaan ei ollut käyttänyt tietoja hyväkseen eikä niiden hyväksikäyttöä ole ollut edes suunniteltu. Eli nämä haasteet, minkä edessä me ollaan, niin on tietysti aika pitkäaikaisia ja toisaalta sitten tämä informaatiotulva niin on kestänyt aika pitkään. Sieltä pitää seuloa sieltä Big Datasta tietysti ne tärkeät asiat esille. No jos me nostetaan tämä tieto keskiöön, niin se monikäyttöisyys on tärkeää. Jos me äsken kuultiin, että tämä tutkimusmaailma, mikä tässä löytyy täältä vasemmalta, on merkittävä ja siellä sitten taas tämä globaali kansainvälinen tutkimusverkosto näyttäytyy positiivisessa mielessä erinomaisena asiana, niin sitten on kansalliset päätöksentekijät, joita on eri tasoisia, niin sen tiedon monikäyttöisyys, mitä me tuotetaan, tulee silloin merkityksessä. Monikäyttöisyys, monikerroksisuus, monikanavaisuus. Tässä on nyt yksi esimerkki siitä, mitä me tarvitaan. Ja tuossa kun on mainittu kolme tämmöistä datapömpeliä, mä palaan siihenkin kohtaan, että onko näitä datapömpeleitä hyvä olla, eli erilaisia tietokantoja, hirveän paljon erillään, joissa tuotetaan yhdestä yhtä ja toisesta toista. Vuorovaikutteisuus on tärkeä. THL on uudistumassa ja uudistumisen merkkejä on monia, niin kuin pääjohtaja nosti esille tuossa. Ja asiakas on yksi keskeinen näkökulma kaikkeen meidän tekemiseen. Jos me otetaan se asiakas tuonne keskiöön ja mietitään sitä sisällön ja substanssin näkökulmasta, mitä se tarkoittaa terveysseurannan eri vinkkeleistä, pohditaan sitä käyttäjälähtöisesti, mietitään, mistä välillä vähän ehkä puhutaan omanaan, on toi, miten ne lasketaan ne erilaiset luvut sieltä ulos, eli tilastotiedettä ja laskentaa siellä taustalla, ja miten IT-ratkaisut ja tietojen käsittely tukee sen tuotteen itse asiassa pihalle, niin me päästään aika paljon pidemmälle kuin mitä me tähän asti on itse asiassa tehty. Meillä on ollut sidosryhmiä, meillä on ollut yhteistyökumppaneita, mutta harvoin me on pohdittu sitä, että asiakas on tuolla raportoinnin ytimessä. Eli THL:ssä tapahtuu koko ajan tälläkin saralla. Se, mitä me käytännössä nyt tehdään, on tähän uudistumislupaukseen versio 1, mitä me haetaan tällä hetkellä takaa. Eli hyödynnämme myös rohkeasti uusia tiedonkeruun, analyysin ja asiakaslähtöisen raportoinnin menetelmiä, lukee siellä datapolitiikassa. Tavoitteena on, että julkaistaan nämä tietoaineistojen metatiedot, tilastotiedot, perustulokset avoimena datana, avataan dataa, tarjotaan aineistoja muiden käyttöön. Mutta tärkeää on sitten huomata myös tämä, minkä Juhani nosti esille, että mikäli me jalostetaan sitä tietoa, niin siitä voidaan periä korvausta. Me ollaan siis toteutettu erilaisia vuorovaikutteisia, monikanavaisia raportointiportaaleja. Tässä on nyt yksi esimerkki, minkä itse tunnen erittäin hyvin, kun tuntuu tutkimusmaailmasta, on ATH-tutkimus. Mutta ATH-tutkimus, vaikkakin se on tuotettu asiakaslähtöisesti, vaikka siinä on käytetty monikanavaista, vuorovaikutteista raportointia, niin se ei itse asiassa kytkeydy vielä riittävästi muihin tietolähteisiin. Eli täällä on tämmöinen kuin hyvinvointikompassi, mikä on THL:n ensimmäinen isompi yritys siihen, että erilaisia tietolähteitä yhdistetään yhdeksi tämmöiseksi indikaattoritiedon loppupaikaksi, mistä saa yleiskuvan suomalaisten hyvinvoinnista, palveluista, niitä koskevista tarpeista ja väestöstä. Mutta ATH:kin on vain yksi pömpeli itse asiassa tässä kokonaiskeskustelussa toistaiseksi. Se on hyvin tehty, mutta sitä ei ole viety pidemmälle.
Eli käytännössä se tilanne on ollut niin, että meillä on aika tarkat rutiinit, aika tarkat tietomallit, mitä kautta me tuotetaan tietoja. Me tuotetaan aika paljon erittäin hyvälaatuista yksittäisistä aineistoista tai kokoelmista tehtyjä spesifejä päätöksenteon tuen artikkeleita, samoin kuin me voidaan sitten tuottaa avointa dataa, missä me ollaan siis Suomessa tosi hyvässä asemassa THL. Mutta se struktuuri, millä sitä tehdään, on itse asiassa aika jäykkä tällä hetkellä. Me tehdään hyvää työtä, mutta me voidaan tehdä vielä paremmin. Eli se variaatio, mikä päätöksentekijällä tulee sen jälkeen, kun he saa sen yhden tiedon, tulee seuraava kysymys. Miten siihen seuraavaan kysymykseen voidaan vastata? Meidän täytyy pyrkiä fleksiivimpään raportointiin kuin mitä tänä päivänä siis kansallisesti ja kansainvälisesti tehdään. Palaan siihenkin kohta. Tuossa on taustalla tämmöinen, kun täällä on kokonaisarkkitehtuuri ihmisiä paikalla. Kuinka moni teistä on kokonaisarkkitehtuurin kanssa työskentelemässä useasti? Sieltä löytyy, se asiassa sanotaan tuommoinen 10-15 ihmistä. Tässä on kokonaiskuva ja tämmöinen tavoitearkkitehtuuriluonnos, miten me saadaan rekisteritilastotoiminta ja väestötutkimustoiminta lähemmäksi toisiaan. Te huomaatte jo tässä valtavasti yhtymäkohtia, mitä siellä on identifioitu. Näin tekemällä me itse asiassa voidaan rakentaa sitä fleksiivimpää raportointia. Mä en yritä tätä helpottaa teille yhtään, että mitä mä haen takaa. Se tulee tuolla myöhemmin. THL:ssä tehdään tällä hetkellä raportoinnin vaatimusmäärittelyä. Meillähän on asiantuntijoita, tilastotieteilijöitä paljon. THL:ssä täällä on Elina Norros paikalla. Elinan johdolla on haastateltu 50 THL:n asiantuntijaa, tilastotieteilijää, tutkijaa, tutkimusprofessoria, että saadaan kokonaiskuva siitä, mitä raportointi THL:ssä tällä hetkellä on. Sitten lisäksi ja yhtä tärkeänä on ulkoinen kartoitus, missä kysytään asiakkaalta yhteistyökumppaneilta ja löytää niitä asiakasryhmiä ja segmenttejä, joita me edes vielä tunneta. Että vastaako se nykyinen millä tavalla. Ja näiltä pohjalta sitten rakennetaan projektisuunnitelma siitä, että mitä nämä perusratkaisut tulevaisuudessa ovat. Meillä on tämmöinen terveyden ja hyvinvoinnin seurannan raportit työryhmä, ja tämä viittaa kaikkeen THL:n julkaisemaan tietoon indikaattoritiedosta aina niihin erilaisiin raportteihin, mitä muutenkin tuotamme. Ja joiltain osin meidän on totta kai huomioitava ne erilaiset akateemiset julkaisut. Siellä pointtina on tuoda perusratkaisuista projektisuunnitelma ennen kesälomia, mihin suuntaan meidän raportointia yhtenäisesti viedään eteenpäin. Tähän väliin on ehkä hyvä kysyä, että siitä, että kuinka moni löytää THL:n raportointijärjestelmistä sen, mitä haluaa. Kuinka moni löytää sen meidän järjestelmistä helposti, mitä te etsitte ja tarvitsette? Käsi ylös. Näin. Pieni asiakaskartoitus. Onneksi pääjohtaja katsoi tänne päin samaan aikaan. Eli käytännössä tilanne ei ole täydellinen, mutta ei se siis täysin surutonkaan. Se, mikä mun mielestä on se tulevaisuuden visio tässä, että me päästään näissä perustiedossa siihen, että meillä on koottuja indikaattoritietoja, jotka noudattaa tiettyä tietomallia. Se on hirveän kiva lähtökohta. Se on turvallinen lähtökohta ja se on hallittavissa oleva lähtökohta. Ja jotain pitää saada aikaan, eikö niin? Tässä on se tulevaisuuden tilanne, mihin meidän pitää päästä. Meillä on kaikki meidän tietovarannot. Tuossa on nyt mainittu THL vaan, mutta viittaisin kaikkiin kansallisiin tietovarantoihin. Niistä pitää pystyä ilman erillisiä fiksattuja tietomalleja laskemaan niin sanotusti lennossa perustiedot. Lisäksi ne, mitä Markus Perola 400 muun kanssa julkaisee, on näitä. Eli kaikki se, mihin Markus viittasi, eli kaikki julkaisut ja muut, voidaan löytää erilaisista tietokannoista. Ja niihin voidaan tehdä hakuja. Eli me halutaan löytää semmoinen ratkaisu, missä tämä kvantitatiivinen tieto, niitä koskeva metatieto ja julkaisutieto muodostaa erilaisten hakutermien kautta mahdollisuuden porautua siihen tietoon. Yksi hyvä esimerkki, jos haluatte toimivista järjestelmistä, niin aika lähellä tämä IBM Watson Explorer on tätä kokonaisuutta. Ja ideana on mahdollistaa siis vuorovaikutteisempi tietojen tuottaminen ilman, että siinä välissä tarvitsee olla isoa tutkimusryhmää. Mitä tällä halutaan tutkijan näkökulmasta sitten, mihin itsekin lukeudun,
on ostaa aikaa siihen, että voidaan itse asiassa vielä syvällisemmin tutkia. Voidaan mennä geenitutkimuksissa muissa syvemmälle. Me ostetaan käytännössä näin toimien aikaa sille tutkimukselle, ja aika on kuitenkin tässä kaikessa myös rahaa. Mutta me ei voida tätä missään nimessä tehdä yksin. Meidän täytyy pystyä yhdistämään jollain tasolla meidän tietovarantoja kansallisesti, mielellään tulevaisuudessa myös kansainvälisesti, jotta näihin haasteisiin voidaan vastata. Sitä on tulevaisuuden tietojohtaminen. Kiitos.